Mitä tekis? Joo, nyt mä keksin. Pelisekoiluhetki. Joo! Moro! Hei nyppäs tästä minua häiritsemästä näihin robottimuuri. Ei siihen! Vitsi, pitikö siihen just törmätä, kun kamera kaatui? Mä en törmäile mihin saa. Mä vien sen parempaan paikkaan niin muuroille. Saatte kyllä katsoa sitä videota. Minä teen. Noin. Siis mun pitää hankkia lippuja, okei. Selvä, tuolla näyttää olevan ekoja vai? Mitään. Varmaan ekat liput. Tää on hieno tää meidän... Mitä sä teet? Pakkaa mun suttoli tappaa. Mä tiputan sut veteen. Ai sä kuolit jo. Ei, mun pitää kerätä 1 000 000 lippua. Joo. 1 000 000 lippua. 20. Ei vittu. No jaa. Siis voi juoksee mua karkuun. Selvä. Homerilla varmaan tekee mieli brieteä. Ja ranskalaista leipää. Mä ainakin ottaisin mielelläni. Brie on taivaallista. Okei, eli tuolla on seuraavat. Okei. Tässä sitten tuolla. Noin. Sitten. Voitko ne siellä oli? Heillä on tästä ihan väärä paikka. Ja mitä ammuksia mä sain? Mitä vitsin ammuksia nää on? Mitä vitsin ammuksia nää on? Ai siitä on juusto, okei. Tää on hieno täynnä Martin liitovarja. Brösen täyrä. Voiko tuosta kiivetä? Tuntuisi, että sillä voisi kiiveä tästä Bartilla. Se näyttää niin houkuttelevalta. Mutta ei kun ei.